No niin, eli Koskelan murha. Kolme kaverusta päättivät kiduttaa kylmällä tavalla yhtä poikaa ja pilkata ja kaikkea muuta. Ja joo, tässähän tulee 23. päivä. Oliko se 24. päivä? Tätä kuuta tulee sitten lopullinen päätös tuosta tuomioiden pituudesta. Tämähän on vaikea keissi. Mutta sitten tuossa on vielä niinku toi pahoinpitelyhommat ja nöyryyttäminen ja noin, niin nehän on sitten murhan lisäksi vielä niinku tuossa hommassa mukana, että kolme tekijää. Yksi oli törkeästi yrittänyt, että olisi päästetty vapaaksi, mutta ei Herran Jumala, ei tommosia kavereita voi päästää vapaaksi. Sehän voi olla, että jos joku pääsee vapaaksi, on henki pois. Tää menee ihan varmaan kostamaan, tää, kenet ne tappoi, niin sen kaveri menee ihan varmaan kostamaan. Joku niistä menee ihan varmaan kostamaan näille. Se on pojille on parempi muutenkin pysyä siellä kiven sisällä pitkän aikaa, että mä en ymmärrä, miten röyhkeitä ja törkeitä nämä pojat on, ne yrittää vielä niin kuin vapaaksi päästä tämmöisessä tapauksessa, mutta eihän ne niitä päästä vapaaksi, koska siinä on murha kyseessä. Eihän silloin päästetä vapaaksi. Tämähän olisi, tämä kaveri olisi varmaan paennut johonkin. Ihan varmaan, että jos se olisi, niin se olisi paennut johonkin, tai sitten se olisi tappanut itsensä varmaan. Jotainhan siinä olisi varmaan käynyt, jos olisi päästetty vapaaksi. Ja kyllä nämä kolme on yhtä lailla. Kaikki on siinä päätekijöitä. Koska ne on kaikki osallistunut siihen toimintaan. Kukaan ei ole lähtenyt esimerkiksi kesken tämän. Se on eri juttu, jos joku olisi näistä kesken lähtenyt johonkin hälyttämään, niin kuin oikeasti sanoi, että nyt niin kuin, että tuolla on paha paikka. Ja toi on vielä, toi on niin raaka ja kylmä teko toi, että vaatteita riisut. Muutenkin tiedettiin, että sillä kaverilla, niin se on vähillä vaatteilla, niin sillä on vaikeuksia. Toi on todella kylmä. Toi on historian kylmin murha, mitä on Suomessa tehty. Ja raain, ehdottomasti. Kolme kaveria vielä osallistuu. Mä en kunnioita näitä kavereita yhtään. Ja tätä ei voi sanoa, että nämä on vaan niinku leikkinyt tai jotain. Se pitää niinku muistaa. Et kyllä noin vanhat tietää, joku ne lähtee tuohon hommaan, mikä on oikea, mikä on väärin. Toi kiusaaminen, ja se oli vielä jatkunut se kiusaaminen pitkään. Ja sitten vanhemmat oli yrittänyt etsiä koko viikonloppu tätä kaveria, mutta ei. Ei mistään, kukaan ei välitä. Siinähän sitä sitten tapahtuu kamalia. Kun ei kukaan välitä tai muuta, niin siinähän se sitten menee. Ei, se on valitettavaa toi, eikä se... Sitä ei voi hyväksyä tuota hommaa ollenkaan näiden kolmen kavereen. Kaikki on ollut yhtä syyllisiä. Kenenkään ei kuulu päästä mihinkään vapauteen moneen vuoteen. 15 vuotta voi odottaa tällä päätekijällä, koska siitä tulee 12 vuoden lisäksi. Tulee vielä näistä muista kiduttamisista ja muista, se tulee varmaan se 3 vuotta. Ja näähän on täysissä ymmärryksissä on tehty nämä teot. Että siinä on ihan turha näiden poikien yrittää luikerella mitään. Mä en kyllä ymmärrä, että miten tuommo niinku kehtaa vielä. Kun on tehnyt tommosen hirveen teon, niin kehtaavat vielä. Yrittää luikerella pois siitä. Se on kyllä aika niinku, se kertoo näiden poikien tilasta. Että ne ei ole missään nimessä yhdyskuntakelpoisia. Niitä ei kuulu päästä niinku todellakaan. Eikä ne pystyisi olemaan tämän jälkeen missään. Miettikää nyt itse. Kolme tommoset kaverit, ne yrittää palata johonkin kouluun tai lähtee opiskelemaan. Kaikki kaverit siellä, ketä on ollut, niin
Siinä on kyllä kamalia niinku kamalia hommia vielä pitkäksi aikaa, että ei tosta tule yhtään mitään. Eihän tommosia kavereita, niitähän ei saa päästää vapaaksi. Sehän on lain vastasta päästää tommoset kaverit vapaaksi. Niitä ei missään nimessä saa päästää vapaaksi. Se olisi kyllä hyvä toi mielentilatutkimus, koska eihän ne niinku... Nää kaverithan on täysissä järjissä, että nehän ei ole mitään ymmärrystä vaille niinku joku jos luulisi tai yrittää sillä pelata itsensä pois. Kestää nyt siellä kun miehet kun ovat tehneet tekosia kerran ovat myöntäneetkin osan niistä. Ja sitten tässä oli justiin, mä luin tota hommaa, niin ajateltu vaan, että kaveri nousee ja lähtee sen jälkeen pois, kun kaveri on ollut jo ihan eloton siinä vaiheessa. Eikä ole tajunnut mistään mitään, niin mitä helvettiä näillä kavereilla on pyörinyt päässä? Sä olet tajuttomana ollut siellä. Ei ole edes yritetty herätellä eikä mitään. Kyllä tää on niin röykeä ja sikamainen teko. Et kyllä kavereille pitää antaa oikein kunnolla putkeet perään. Sinne vaan pilleriä, sinne vaan ja kylmään huoneeseen. Välillä vähän pamppua tunnin välein, että kaverit muistaa mitä ne on tehnyt. Samalla lailla kavereille kovaa takas. Koska eihän nää muuten opi nää. Se on ihan varma, että ei näillä kavereilla mitään tulevaisuutta niin kuin on työpaikkojen suhteen tai mitään muutakaan. Et se on niin kuin ihan turha yrittää yhteiskuntaa niin kuin sopeuttaa niitä takas. Ei kukaan tommosia huoli, eikä noin mitään perheitä tommoset saa. Ei kukaan tule huolimaan tommosia, se on ihan varma. Tai sitten ei käy vielä niin, että jos ne jotain niin kuin naisia, niin siellä voi olla vielä kovempi luu. Ketä ottaa hengen pois tämmöseltä jätkältä. Et yleensähän ne on niinku vankilaseuraa. Ja nää samoista niinku murha, niin se on niinku yhtä kuin. Et ei nyt kukaan normaali tyyppi tämmöstä niinku hae. Eikä ihano, eikä halua mitään niinku olla tekemisissäkään. Olisi jotain niinku kontaktia, fyysistä kontaktia. Hyi helvetti. Oikeesti. En semmoista kukaan. Ja nykymaailma alkaa olla niin tarkka, että tommosia kyllä korjitetaan ihan varmasti, että näillä pojilla tulee todella vaikeita, jos ne meinaa joskus tulla sieltä kiven sisältä pois. Siellä niillä voi olla, että ne pystyy siellä kiven sisällä olemaan ja siellä voi olla, että ymmärrystä riittää, kun ne on siellä kiven sisällä. Mutta sen jälkeen, jos ne tänne siviiliin tulee, niin ymmärrys loppuu siihen. Ei tämmöiset kaverit, niin ei ne pysty yhteiskuntaan palaamaan. Se on ihan varma. Että joka tapauksessa näille kavereille käy huonosti. Siellä on ihan varmasti on niin vihoissaan moni tästä, että mitä ne on tehnyt ja kun se on jatkunut se kiusaaminen. Niin siellä voi vaan kuvitella, että joku kun kenellä niksahtaa päässä, niin nämä on vaan nämä parempi kuin nämä kaverit on siellä kiven sisällä ja tutkintavankeudessa. Ei niitä pidä päästää lomille eikä mihinkään. Mun mielestä ne kuuluis Niuvanniemeen. Sinne ne niinku kuuluu kyllä, että Niuvanniemi on ainoa oikea osoite näille pojille. Kyllä ne mieleltään sairaita on. Eihän kukaan tervejärkinen tolleen, että kiusaa pitkään, kidutetaan vielä ja sitten alistetaan. Ei. Ja tästä on käyty monia keskusteluita tästä aiheesta, niin tää on niin vakava juttu. Ja törkeä juttu, että tää on kyllä Suomen historiassa niin pahin, mitä liittyy noihin koulukiusaamisiin ja tommosiin alistamisiin ja muihin. Miten nää kehtaa? Siis miten ihminen voi olla näin julma ja raaka? Siis ihan käsittämätöntä. Kaikki kolme niin samaa puuta. Ja nyt kumminkin kun mä oon kattonut tota loppuyhteenvetoa, niin siellä on niinku mukamassa on selitetty jotain, että ei osallistu. Ja sitten päätekijälle on lyöty kaikki syyt. Kyllä nämä kaikki kaverit ansaitsee sen 15 vuotta. Se on ihan varma, että ketään ei pidä päästää vähemmällä. Tai sitten se on niiltäkin jo henki pois ihan varmasti, kun ne siviiliin yrittää. Kyllä joku menee ja teilaa ne ihan varmaan. Ei tommosia niinku... Niitä pitää oppia siellä vankilassa elämään nyt, kun ne on lähtenyt tolle tielle, niin
Se on ainoa oikea tapa opetella siellä vankilassa vaan elämää. Sitä kaltareiden takaisin elämää. Ei tommoset, ei ne pysty. Nehän on osoittanut sen halun, että he haluavat elää siellä kaltareiden takana. Pojathan haluaa olla siellä, nehän halus päästä sinne. Koska noin on tehty. Että se on niinku, ei voida tässä sanoa. Olimme Eelis 3, Pekka 5, hiekkalaatikolla. Oho, mä varastin sun auton. Mä potkasin sun auto, se meni rikki. Siitä itketään. Niin ei, tää ei oo sama juttu. Tää on aika paljon pahempi. Tätä voi verratakaan, jos ne yrittää niinku tommosta pelata. Se on niinku vähän verrattavissa tohon. Niin ei se nyt oikee oo. Tää on ihan eri juttu. Ei tämmöstä tekoa, niin ei sitä, se on anteeksi antamatonta. Juu, siellä on varmaan vankilassa on pastoria ja pappia ja kaikkea muuta, mutta siellä niitä vaan pitää pystyä elämään sitä ja pestä siellä pesulassa varmaan pyykkiä ja kaikkea muuta ja palvella näitä vanhempia vankeja. Kyllä sit niinku se, eihän niillä enää kavereilla ole mitään muuta tietä. Ei ole kuin yksi tie ja yksi totuus. Se on se, että me tapettiin, murhattiin kaveri, kidutettiin raasti, käytettiin kaikkea, juotettiin väkisi, tehtiin kaikki mitä voi vaan niin kuin pahimmassa väkivallan teossa tehdä ja kauheimmissa tarinoissa, mitä on Suomea ikinä koskettanut. Tää kyllä jää historian kirjoihin niin selvästi tää tapahtuma. Mä en kunnioita yhtään tommosia kavereita, eikä sääliä ei tule. Eikä anteeksi antoa, se on aivan varma. Mä oon itsekin koulukiusaamisen hommat käynyt ja työpaikkakiusaamisia ja muita. Mitkä jo taakse, mutta se on niin, niin törkeä, että mä en itse lähtisi ikinä siihen kiusaajan rooliin. Jos mua kiusataan, niin sitten on kiusattu ja eikä se... Onneksi siitä on selvitty silleen, ettei henki ole lähtenyt. Mutta tää oli, niinku, tää oli kyllä todella rumaa ja törkeetä. Kaverit, kestäkää nyt helvetti kun miehet siellä, älkääkö alkako pelleilemään, itkemään siellä. Siis, eihän se sovi tohon toimenkuvaan, eikä imagoon, kun murhataan kaveria, sitten aletaan mukaan spiidailla ja muuta. Ei. Sillä te ette selviä siitä. Se on aivan varma, että sillä te ette selviä. Kyllä teille tulee kovaa kakkua tulee ja pitkää. Se on ihan oikein. Niitä ei pitäisi kyllä mun elinaikana... Ainakaan niiden poikien ei pitäisi päästä vapauteen ollenkaan. Se on meinaa, jos ne pääsee vapauteen, niin kyllä ne varmaan kohtalo puuttuu peliin. Se on niin kuin mä oon sanonut tässä aikaisemmin, niin ei... Varmaan vihaa on monesta paikasta niin paljon, että ei nämä kaverit selviä kyllä siitä, jos ne päästetään pois. Kenillä tuu mitään? Se oli kyllä niin huono teko, että olisi kannattanut miettiä. Sen olisi voinut lopettaa siinä ennen kuin alkaakaan. Ja sit jos nää mukaan nämä kaksi muuta, niin kyllä siitä olisi voinut sitten lähteä, koska sitten jos siitä lähetään ja sitten tämä nainen, ketä sinne puuttu siihen hommaan, niin nämä muut pojat, niin nehän olisi voinut sanoa sille, että soita apua tai jotain muuta. Mutta tämähän justi osoittaa tämän, että pitää prassailla. Toi on vaan semmoista prassailua ja lesoomista. Missä häkki heiluu, niin ei olisi kannattanut paljon prassailla, eikä lesoa. Se on meinaa semmonen homma, että kyllähän, ja 15 vuotta, se kuulostaa hyvältä. 15 vuotta pitää, se pitää olla semmonen tuomio, että ne on jossain, tuolla Niuvaniemestä jossain, että heti kun ne yrittää vähän virkoa, niin ei muuta kuin sinistä kapselia perään. Se on näin. Mutta ei tässä tämän kummempaa. Tämä oli nyt, mä luin eilen hommaa tuosta loppuyhteenvedosta, mitä pojat oli siellä selittänyt. Ja sitten puolustus, mutta eihän tuossa, niinku eihän puolustuksen rooli on vaan pelkkä, niinku, että se on puolustus. Eihän ne voi vaikuttaa mitenkään tuohon. Että vaikka on nuorina henkilönä muka tehty ja ei ole muka kypsiä. Kuka 40 aikuinenkaan täällä miespuolinen... Harva on edes kypsä, niin miten tommosia voidaan ajatella? Kyllä noin vanha on jo kypsä. Siihen ei voida vedota ollenkaan, niin kuin puolustus on yrittänyt vedota, mutta ei tommonen saa alentaa sitä tuomioa yhtään. Kyllä se 15 vuotta pitää tästä tulla.
mitään muuta oikeaa ratkaisua ei ole, ja sekin tekee jo pahaa. Mun mielestä pitäisi olla death penalty, kuolemantuomio Suomeen käytössä. Niin kuin on Jenkeissä ja muualla, niin se on oikeaa meininkiä. Kyllä tommosesta pitäisi death penalty tulla saman tien. Se on kyllä, täällä ollaan niin lepsuja, tää on niin lepsu valtio tää Suomi. Kyllä täällä niinku varkaudesta pitäisi sormet katkaista. Tai käsi. Kyllä se niin on. Että muuten ei kunnioiteta eikä aleta elämää niinku pitää, jos ei tule kovempia keinoja ja rangaistuksia käyttöön. Se on aivan varma. Mutta ei mulla muuta tässä. Oikein iso kiitos kaikille tilaajille ja videon katsojille. Kyllä tää on ollut ihan mukavaa matkaa ja mä oon nyt yrittänyt tehdä tämmöstä vähän poliittista ja ottaa kantaa. On kadonneita henkilöitä ja muita. Mä yritän vähän laajentaa tätä, tehdä vähän erilaista tästä hommasta. Että mä tiedän, että ihmisiä kyllä kiinnostaa niin kuin nää kadonneet ihmisetkin on, niin moni miettii aina noita, kun ihmiset katoo, ja niitähän on hyvä täälläkin käsitellä. Ja sitten on legendoja ja tähtiä ja muita, niin laidasta laitaa, kotimaan uutista aika paljon, niin tulee tossa. Tai muuta kuin oikein hyvää viikonjatkoa kaikille, ja sehän on perjantaita kohti mennään viikonloppuja. Ja mikä tärkeintä, kohti kevättä mennään. Lämpöä tulee ja aurinko alkaa paistaa ja valoa tulee, niin mieli kirkastuu kaikilla. Vaikka nyt tässä on vähän paha tilanne tästä pandemiasta, mutta eiköhän me nyt siitäkin selvitä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.